kysymykseen. Mikä eroavaisuus on oikeanpuoleisessa kuvassa? Se on esikartintalinja vastaat monivalita kysymyksiin. Kaikista nopeita ja oikein olet paras pelasi pystytään studion kertomaan oikean vastauksen 400 € on sun. Tätä tapahtuu. Kukaan ei ratkaise tätä! Mikä sun ongelma on? Voitko sä laittaa sen vaan isommaksi? Tai voitko sä vaihtaa peliin? Tai voitko sä jotenkin edesauttaa sitä, että me saatais tänne voittaa? Mulla on ihan sama, mitä sä teet. Tuo mahdoton pelivittäjä ei auta yhtään ketään. Tuo on niinku aivan suoraan sitä veillä alkavaa mulle. Tää ei oo ensimmäinen kerta, kun sä teet tän. Mä nostan niinku pottia, 500 €. Joo, mä nostin pottia just. No mitä hyötyä siitä on? Ei ketään ei kiinnosta. Mikä on eroavaista oikeanpuoleisessa kuvassa? No ei mitään. Oottikohan te nyt muistanut tänään laittaa sitä eroavaisuutta sinne ollenkaan? Lähtee. Mä en voi auttaa teitä, koska ne ei suostu voittamaan tätä peliä. Mä tarvin tänne voittajan siis. Anna mulle joku vastaus. Mua ei kiinnosta, onko se väärin, onko se oikein, onko se arvaus. Tuu vaan tänne. Ainoastaan sitten mä saan vaihtaa tän pelin. Ihan jeesat mua vaan sen verran. Miksi meidän? Mä tiedän, me pelataan aina vaikeita pelejä, mutta tää on niinku joku raja. Mä voin sanoa, että haasteen ja mahdottomuuden ero on hyvin hiuksen hieno, mutta nyt on raja ylitetty. Ei tää oo millään tavalla hauskaa nyt mun mielestä. Ei ihmiset nauti siitä, että sä saat tuntea itsesi täydeksi idiotiksi. Miksi sä pelaat maattomia pelejä? Milloin meillä on kuva pelissä 500 €? Milloin? Ei milloinkaan! Sä et itekin tän mahoton. 500 €! Eikö sä pysty tekemään parempia pelejä? Tää on niinku paras mihin sä pystyt. Sä oot vaan yksinkertaisesti väärällä alalla. Tää ei oo ensimmäinen, toinen eikä varmasti viimeinen kerta kun mä tappelen sun kanssa. Mulle riittää nyt. Annahan tulla voima. Mikä on syy? Että pelataan. Ai sä testaat katsojia! Testaa jossakin muualla. Ai tää on ihan oikea testi. No katoa, kun sä oot Sherlock keksinyt hyvän idean tänään. Tää on testi teille. Tällä nyt testataan, että pystyttekö te löytää sitä vai ette. 500 €. Meillä on ikinä näissä kuvapelissä 500. Nyt on. Tää. Ai tää on teille testi. Hyvä testi. Ai sä sanot mulle, että tätä testiä on käytetty lentäjille. Come on, ja sit sä tuot sen tänne sen pelin. Ei, come on, älä kerro mulle tätä. Miksi jonkun ihmisen, jos sä ite tiedät, että peli on mahdoton, niin älä tuu selittää mulle, että sä testaat nyt ihmisiä. Tää ei oo mikään testi, tää ei oo mikään Suomen kansainvälinen PISA-tutkimus, näkötutkimus. Tämä on peliohjelma. Tää ei oo mikään testiohjelma, meidän testaan ei jonnekin muualle. Tää voit mennä internet ja tehdä itelles testejä
joku lentäjä tai joku muu näkötutkija on siellä nyt katsomassa. Jos siellä nyt on joku lentäjä supersilmien kanssa, ne on ilmassa. Niillä ne ei tarvi mun 500 €. Ne ei oo kattomassa täällä. Jos sä olisit lentäjä, niin kattelisitko sä peliohjelmia? Ainakaan niitä ei pitäisi katsoa. Ainakaan työaikana niitä ei pitäisi katsoa. Olisitko sä katso, jos sä olisit lentäjä, sä lentäisit hävittäjää, olisiko sun elämäntehtävä katsoa peliohjelmia? Siis on niin idioottimaista, mitä sä kerrot mulle, että mä en jaksa edes... Ai, joku se, että mä oon blondi, niin sä et voi kertoa mulle tätä aivan täyttä kuraa. Mitä sä kerrot mulle? Joo, mä oon ehkä vaaleahiuksinen. Sä oot niin hauskaa nauraskella siellä mulle. Jos mä oon blondi tyttö ja nuori, se ei tarkoita, että mä oon ihan täys idiootti kuitenkaan. Hyvät katsojat. Mä sanon, jeesatkaa nyt mua sen verran. Tulkaa tänne ja antakaa se väärä vastaus. Mä haluan vaan tää pelivaiheita. Mä en ole yksin. Mulle riittää peli on vaiheet, kun sen jälkeen mä voin sanoa, että adios repidos. Ne haluaa löytää nyt jonkun semmosen sieltä lentäjän hyvien silmien kanssa. Mä en tiedä, menkää lentokentälle. Menkää jonnekin muualle. Mä tiedän, että siellä nyt ei yksikään lentäjä ole katsomassa. Yksikään lentäjä ei ole katsonut näitä peliohjelmia. Mä voin sanoa suoraan sen. Eli nyt meistä ihan tavallisista ihmisistä, joilla ei ole supersilmiä, niin joku, niin tulkaa vaan tänne. Mä en pyydä mitään muuta, kun joku tulkaa. Antakaa nyt vaan se väärä vastaus. Keksikää päästä. Ihan sama, sanokaa ihan mitä vaan. Väärä vastaus ja peli on dumb. Mä en usko sanaakaan tuosta, mitä sä sanot. Ai siellä on kyllä joku, joka kertoo sen. Mutta miksi pitää olla näin vaikea? Miksi joku lentäjä tulisi tänne pelaamaan tätä peliä? Jos sun mielestä vaan lentäjä tai astronautti voi tämän pelin ratkaista, niin mitä ihmettä mä täällä teen? Tuo tänne nyt sitten kuin Harvardin professori. Ensin sä pelaat sanoja, mitä kukaan ei pysty ratkaiseen. Sen jälkeen sä pelaat kuvapeliä, missä kuvia on 90 eläintä sattunut koko eläintarhan samaan kuvaan. Ja siellä ei ole eroavaisuus. Mikä olisi seuraava, hei? Nyt hei, mä haluan sen mun lempparipelin. Voitko sä laittaa sinne ympyrän ruudulle ja kirjoittaa siihen, että laske kaikki kulmat tästä, okei? Okay? Mantra. Ei, kun me pelataan tämmöistä pilottilentäjien testipeliä. Tämähän nyt käy järkeä. Kuka ihmeen lentäjä katsoo tätä peliohjelmaa?